Jaha. Utsjoella saavuttu. Leppälään. Saunarakennuksessa ollaan. Koitettiin sytyttää saunaa, mutta savu puski sen verran, että... Katsotaan näkyykö vielä savu. Okei, jonkun verran. On sit asiaa jonkun verran. Piipputukossa, kaipaa nuohousta. Kyllä. Tässä näin. Nautitaan elämästä ja Näys näyttää rantaa, missä käytiin uimassa. tiputellaan. Siinä on Utsjoki. Ja oma isoisä sanoi, on siinä nyt pieni semmonen, mut kyllä siinä ihan hyvin puljahtaa. Ja kyllä siinä nyt puljahti, mut aika koski on. Tuolla meidän nukkumamökkiset. Tuolla päin. Täällä yö. Ja huomenna vaellukselle. Aamuun herätty legendaarisessa Leppälässä, josta tarinoita kuultu jo vuosikymmenten takaa. Siellä on rantasauna, mikä on kuulemma maailman paras, mutta eihän se eilen syttynyt niin kuin näitte. Ja kohta meidät tullaan hakemaan tästä ja viedään Kevokanioni vaelluksen lähtöpisteelle. Ton noin reilu tunnin päähän autolla ja sieltä sit lähdetään reissuun. Sateinen ilma kelpaa oikein hienosti. Iti koittoo niimaa pirusti vaikka kui tuulee ja tuiskaa. Mutta ei annet se haitata. Katsotaan kui käy poikia. Starttiin aikaa noin reilu tunti. Tässä odotellaan kuskia, joka heittää meidät Karigasniemelle ja siitä sit vaelletaan aika lailla suoraan takas tähän. Tai vaelletaankin. Sateinen keli, itikkaa on ihan riittävästi. Mikäs fiilis? Erittäin hyvä fiilis. Lähdetään vähän haastaa itse. Samu, mikä fiilis? Fiilis on odottava. Märkä nyt jo. Oikeastaan. No, Kyllä tää tästä kuuluu asia. Näin jo. Ei mitään, nähdään polulla sitten. Tervetuloa tänne Kevon luonnonpuiston alueelle. Tästä se homma lähtee. 63 kilometriä. Ja 100. Ei se mitään. Iloks tää tästä muuttuu? Niin muuttuu. Pikkestä uppoo! Mä uskon se. No ei sit mitään. In the djungle fy fan. Punainen ihan. Ei oo. Loppu lähti hiukset. No. Onks niin painanut? 8 kilsaa takana ja tauko paikalla. Nelonen seuraavalla kokkauspaikalle ja siitä sit jatketaan vielä reilu 8 nukkumapaikalle. Hyvin menee toistaiseksi. Joo, gang. Otettiin yhtäkkiä tuolla metikäs kauhea kokoinen poro. Ihan niin kuin järjettömän kokoinen. Kyllä on jotain hormoneita vetänyt toi kaveri. Tähän sitä poikaitten kanssa vähän rantauduttiin ja leiriuduttiin. Kokkaustauko. 12 kilsaa tultu. 12 kilsaa tultu. Hieno paikka. Tuo menemään sitten saatana rinta. Safkat vedetty. Matka jatkuu taas seuraavat 11,5 kilometriä. En muista paikan nimeä mihin ollaan menossa, mutta
Kyllä se tossa matkalla selvii. Tämmönen paikka. Täällä on Kevon kanjoni. Tai Kevon reitin ainoa autiotupa. Gang, gang. Ja laulu. Savannilla painetaan. Pojat siellä jonossa. Takana. Kuiva kesä puski. Matka jatkuu. Veden täyttä puro. Yksi kohtaa takaa. Laskee tohon järveen. Kristallin kirkasta timanttista vettä. Sitä kelpaa nauttia, vai mitä Samppa? Kyllä. Näinhän se menee. Mitä eräjormat? Ei mitään. Tähän tultiin ensimmäisellä kalliokielekkeellä. Ylitetään tommonen pikku puro tosta ja 8 kilometriä yöpymispaikkaa. Se on yksi lutkautus. Anteeksi. Aika jylhä on kyllä toi. Pojat, tiedättekö miksi Michael Phelps teki korkeapaikaleirit? No. Kevo Canyonilla. Kahdeksan ja puoli kilometriä on nyt taivallettu sieltä. Tai itse asiassa 11,5 sieltä, mistä lähdettiin viimeksi, missä lounas syötiin. Ja tässä on taas kokkailut käynnissä ja sitten etsitään tuolta telttapaikkaa ja telttamaahan sitten mennään vähän puljuttelee koskeen. Mutta sitä ennen vähän Meksikon pataa tänään. Ai. Ilta on saapunut. Kello on 10. Aurinko, se ei laske. Tuolla noi kanjonin jälkeiset tunturit palvelee aurinkoa. Tämmönen telttapaikka. Nyt mä kaadoin koko telta melkein. Onko tää pojat viimeisiä hyvää yö toivotuksia? Haistas ne toivotukset. Jääni paukkumaan. Tuulettakaa nyt vähän. Koska mun kylkät on paskani. Joka kerta pikkiskö tää kello lopettaa lataamasti, painat tuolta virtapankista virraspäänappulaa taas. Aamupesu. Sen verran kuuma ja tiivis tunnelma oli tuolla teltassa, että pikkasen pitää koskea pulahtaa. Mut tällaista tää on. Day 2 lähtee käyntiin. Lähdetään tästä paahtaa. Päivätavoite olisi 15 kilometriä. Siihen matkalle osuu Fiellun putous ja eikö Kevo Canyonikin tuu tässä? Eikö mä aikaan kanjonille niinku jäädä vai? Joo. Ei mä ymmärtänyt. Tarina kertoo, että on haastavaa maastoa, mutta täytyy se itse mennä katsoa ja kokeilemaan. Nimenomaan. Kohti kanjonia. Ja sen yli. Mulle ei tunnu pojat hyvältä. Kevon kanjoni saavutettu. Sama. Come on! On muuten jylhää kalliovuorta. On jylhää. Kyllä voisin päästä. Kevon kanjoni jää nyt taakse ja matka jatkuu seuraavaa leiripaikkaa kohti, että keretään ennen sadetta. Pistää teltta pystyyn ja semmoista. 14 kilsaa vielä.
matkaa. Mä ajattelin, että onpas mun jäänyt alkumatkaa. Lepäämään. Keli on kuin morsein ja siellä kohisee Fiellun putous. Kohta päästään pojat pulikoimaan. Vedetään lounas naamariin ja pulikoimaan ja sitten vielä 9,5 kilometriä. Nyt on aika mäkiseksi muuttunut maasto ja kiviseksi. Matkan teko on selvästi hidastunut. Muuten kaikki toistaiseksi ok. Siellä se koski kohisee. Tai vesiputous. Fiellu! Nopeat kuvat ja matka jatkuu. Ensimmäinen vaijeri kahlaamo saavutettu. Kengät pois ja in the water. Tai siis to the water. Siinä se on. Fielluputous. Ei muuta kuin uimaa. Aika kova virta näyttää olevan. Jumalauta mikä tuuli! Ihan jäätävä tuuli! Joo, se on sitten semmonen 4,5 kilsaa tultu tuolta Fjöllannista ja vesipuistolta. Ja tässä on nyt tämmönen pieni miesten huoltotauko ja sitten pitäisi jatkaa vielä 5 kilsaa kohti pikkis mitä? En mä muista. Saamenkielinen määrä. Rastajaa. Kohti Rastajaa. Ei se semmoinen. Varmasti oli. Mikä? Onko päivän polttavia? No, lonkat sattuu. Pakarat sattuu. Burtpakarat. Ja jaloissa ei tuntoa enää. Millä itellä? Vähän jalkapohjat ottaa, mutta muuten itse asiassa semmonen ei nyt hyvä, mutta ei nyt huonokaan. Jalkapohjat sattuu perkeleesti. Toivottavasti ei ole pohjalaskuja. Mitä Eeville sitten on mieltä asiasta? Vähän tämmönen hollantilainen skrinnaa ja jalkapohjasta. Kyllä se siitä. Kyllä se siitä sit. Hollantilaisen näköinen on lippiskin. Oo. No, jatketaan ratstajas. Ei helpoin laskeutuminen. Seuraavaa leiripaikkaa aivan pystyy suoraan rinnet alaspäin. Hyttysikin on ihan hemmetisti. Katsotaan millainen selvitään. Leiri vydytty.
hienosti siihen laveteitten päälle heitetty teltta. Ainoa mahdollisuus täällä näin kivekolossa, kun ei oo raukkaparka kasvillisuutta, mikä olisi jiirissit yhtään. Tuolla valmistuu päivällinen juustomakaronei. A la carte. Juomavesi. Se virtaa siinä. Keli joko morsein. Nättiä. Hieno nähdä, että pojakki nauttii elämästä. Lettu taikinamestari A. Kunnas. Näytäs meille yksi pieni taikatemppu. Käteen ja... Oi. Muy bueno. Bellissimo, delicious. Ja iltapala valmistuu. Hienoa. Poikaitte kanssa. Rajussa rivissä. Ei oo tilaa nimeksikään ja lavetit on kyllä niin vinoset veikäläinen tipahtaa tuohon sammaleen päälyä aikana. No. Gang. Hyvää yötä. Jaha, day 3 starttaa tästä. Teltat on lyöty kasaa. Tuolla yövyttiin ja aamupalat syöty. Lähtöpähkinät naamariin ja 2 ylitystä tänään. Muutama kovempi nousu ja lasku ja sit viimeinen yö ja huomen homma pakettiin. Vamonos! Vamonos todos! Kahlu numero 2 suoritettu. Ei pystynyt oikein kuvaa tossa kahlatessa. Tässä on nyt kyllä, täytyy sanoa, että nyt on hyttysi. Ihan järjetön määrä tässä. Täytyy nopeasti vaan vetää yli ja eteenpäin suojata itsensä. Vesi oli vähän yli polve, sanotaan puoleen reiteen. Aika kova virtaus oli tällä hetkellä, mutta hienosti se meni. Kaikki pääsi yli kuivana. Juoma breikki poikaitte kanssa tässä Kosken kohinassa. Komiaa kanjonia. Luotako ylitykseen? Ylitys numero 3 lähtee tästä. Näyttää sen verran matalalta, että vedetään housut jalassa ja läpsykkäät. Ota kohta video, kun Samppa ja Oldser tulee tuolta. Meikäläinen tuli yli, oli vähän yli polvien vesi. Kastu housut vähän. Ei haittaa, ne kastu viimeksikin jo. Tälleen tultiin yhden sauvankaan ja tommosen remmi. Tää oli helppo, tää oli erittäin helppo kiveä. Tommosta pientä ja hienoa ei ongelmaa ja nyt onkin sit hyttysiä on ihan piruusti. Sieltä lähti Olli tulloo. Täytyy tulla tähän veteen odottelee, ettei hyttyset syö nilkkoja. Niitä tossa jonkun verran pörräilee, en tiedä näkyykö. Tää on melkein mun jalkapöydällä ollut pahin. Hyvä duuni. Tässä havasta hyvä oli. Kuka perkeleen oot kattonut näin paljon? En tiedä. Helvetin kengät niin roikkuu.
paljon vaikeammaksi, kun sä kepikäyttää. Juu. Niin näytti, mutta siinä oli ongelman se, kun nämä kengät heilut vai ihoa ja roppaa, niin ei se helppoa ollut. Hyvä. Ylitykset hoidettu tältä päivältä. Täällä ollaan. Sadevesi tulee aika paljon. Nyt on hyttystäkin. Voi Jeesus. Mut on hienoa polkua. Tuolta tulee. Täytyy kyllä ottaa vähän hyttysverkkoa. Ylitys oli tästä. Hyttysverkot löytyi naamalle. Ei saakeli. Tää jatka matkaa, joo meitä myös. Oi Jeesus. Siinä oli tosiaan erittäin suuri hyttysmäärä ja vedet vähän tulvi, niin vähän pientä ylitystä. Nyt kiivetään. Lounasbreikki. Jonkun järven rannalla, ei muista näitä nimien ulkoa. Muistaakseni Tänään lounaaksi Italian Bata. tää oli jotain Krasnodar tää leikki. Joo, Krasnodar-leikki. Kaukan nollaa kotoa. Olla. Ei mitään muuta elävää löydy kuin kärpäset ja hyttyset. Tän jälkeen pitäisi tulla ehkä kova nousu, jos meidän kartalukutaidot pitää paikkansa. Voi olla, että se menikin jo. Hienoa maisemaa on. Tätä pystyy ihailemaan, kun kävelee Kevokanioni päästä päähän. Ainoa vaan todellisuus on se, että tossa on se mitä näet. Olli kengäkärjet. Ja omat. Ja kivet. Mitään muuta et näkään. Mahdollisuuksia olisi. Mut harvoin tulee pysähtyä kattelemaan. Ja juna kulkee kohti alaspäin. Pieneen tämmöiseen välikanjoniin. Pääkanjoni on tuolla. Tää on vaan pieni välikanjoni. Portaat siitä edes ylöspäin. Pitää laskeutua eka ton kauhea alas. Me ihan pysty suoraan seinään, kun siinä vedetään alaspäin. Tää on välistintti Johansson puolella. Oi semmonen. Jaha. Nyt ollaan päästy tän Väliskanjooni pohjalle. Olli mukaan taas sveitsiläiskylä. Se on. Jokainen katsoja voi nähdä se omi silmi. Voi ja näkee millainen hoidetaan tää juomapolitiikka. Juuri näin. Väliskanjonille saavuttuamme
Heitimme vedet jorpakkoon. Otimme kutsan käteen, kävelimme veden ääreen. Sieltä saimme timanttista vuorelta sulanutta sulamisvettä, joka on aivan 4 celsiusasteen lämpötilassa hiveleen suunpieliä. Timanttista. Tässä reitin löytäminen on pieni ongelma. Mene siihen vasemmalla olevaan kiveen. Sitten siitä pääset. Joo. Jahas! Ja Hans Välimäki. Hyvä heitto. Tulikohan väärä mukaan? Mikä virta? Oo. Täällä on erittäin paljon sitikoita, eli niin kutsutuit Citroen C3. Tässä koske sit pörrää tässä vieressä. Pitää vähän hoitaa nopeammin tää ylitys. Olli pääsee kuivalmaan. Ja maastokin on muuttunut niin hienoksi, että kyllä tässä nauttii, kun tätä näippitkin kiipeilee. Kuros oli se jossain vielä. Sitikkaa on ihan pempeleesti. Ja aivan kiveltä toiseen saat täältä hyppiä. Hienoa. Maisema on vaihtunut savannista satakuntalaiseksi mäntymetsäksi ja itikoit on niin paljon, että järki lähtee. Alkaa vaelluslauma pikkusen huumori tässä näin loppumaan, mutta katsotaan löydetäänkö sitä lisää jostain muualta. Koska ollaan tää pätkä taivallettu. Kengälle et löydy tasasta sivua täältä. Allu. Mitä mieltä sä oot tästä hyttysmäärästä? Mun puolesta nää hyttyset voisi tunkea johonkin kanjoniin. Kyllä niitä siinä leijailee. Tankakiikanjärvi vai mikä tää oli? Nangialma. Narnia. Komeaa syrjää. Ja olemme saapuneet Suunnattoman kosken varrelle. Olli ja Aleksi ovat ylityksessä. Ei se vaadiko piene pompu ja Telemar kalastulo. Vähän on pilkkukoa. Päästäänkö siitäkin pikku? Tästä pääsee ihan hyvin. Jep. Matka jatkuu. Njaakkalijärvelle rantauduttu. Aika sotisovis. Oli kova stintti. Oli saatana semmonen 9 kilometriä. Ei oo hetkeä ollut. Sielu ja porilaisuus matkan varrella. Nyt ollaan Utsjohka kansalaisia. Niin ollaan. Se oli raju. Onneksi vähän voi tos pulahtaa. Jos haluaa. On puolikas pala. Asenteesten lupaa, mutta 2 osaa varmaan pitää mennä.
Ranta jää taakse, eli Njakkaljärven ranta. Seuraavaksi Piitselä javrittiin. Sadehuppuun saatiin laittaa päällä. Vähän alkoi pelottelee, herra. Taivaan Jumala. Hiljasta kulkijaa. Ohjohkalainen pitkospuu. 2/4 on se lankku. No niin! Nyt päästiinkin sit suoraan Tiibetin vuoristoon. Enää puuttuu Veikka Gustafsson ja Serpa. Ai. Ollillakin menee hyvin. Aika touhuu. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Katsotaan millain päästään ylös. Seuraava ylitys. Itikkaa on. Ihan hirveet. Tässä on pakko vetää kaikki turvatamineet läpi vaan. Ei hattua ihan täynnä niitä. Joo. Mä olen jo testamentin kirjoittanut. Toimittakaa se täältä Kevo Canyonilta vaan Porista. Tää sitä painetaan pitki Kevojänkkää. Sen verran oli itikkaa tossa noin, ja maasto muuttunut helpommaksi, että tehtiin suunnitelmia. Muutos piti jäädä tohon äskeiseen levähdyspaikkaan. Ylityksen jälkeen tekee iltaruuvat ja ehkä yöpymään siinä, mut ei siinä ei porilainen mies ei pärjännyt. Sanotaan näin, että oli sen verran sitikoit kiehnäs ympäri. Päätettiin nyt sitten, että tässä on nyt 8 kilsaa jonkunnäköistä maastoa, että seuraavalla pitstopilla vedetään safkat ja sen jälkeen tinautetaan maaliin asti tää, et ollaan sit joskus illaa maalis. Nyt kello on 5:30. Katsotaan kauan tässä menee. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Poja, millain menee? Kun joku on saanut Kevon luontoon pispalaportaakin rakennettu. Loppu suoraan häämöttää. Ollaan tällaisella järvikangaksella tässä järvien välissä. Ja täällä on kaiken näköisiä. Hillaa löytyy. Juolukkaa, puolukkaa, mustikkaa, karhuvatukkaa, käpyjä. Ja kaikkea muutakin, mitä ihminen voi syödä. Hillaa onkin paljon. Viimeiset metrit Kevon reitistä. Oltser ja Samppa siellä. Come on! Megetissä. Kohta alkaa viimeiset portaat. 3 päivää. Tästä tulee nyt sit suunnilleen 65 kilsaa, kun mennään tosta vielä pari kilsaa portaiden jälkeen. Aika kova stintti. Kova stintti oli. Ei sattunut onneksi mitään vakavempaa. Ei ollut mitään pahempia haavereita. Kaikille pysyi jalat kunnossa ja niin edelleen. Maastollisesti löytyi sit ihan kaikkea. Löytyi kiveä. Löytyi juurta, löytyi rakkaa, löytyi ylämäkeä, löytyi alamäkeä. Oli vesiputousta, oli kanjonia. Oli kaiken näköistä. Oli muuten itikkaakin. Ja sit ei ollut itikkaa välillä.
Kelit oli hyvät. Ei valittamista. Viime yön vähän sato, mutta ei haitannut. Saatiin teltta pystyy hyvin, sajoi ennen. Tässähän tää menee. Kohta viimeiset portaat ja sit kyllä alkaa elämä hymyilemään. Onks muit viimeisiä sanoja? Kiitos tästä matkasta. Samoin teillä molemmilla. En olisi pystynyt tähän ilman teitä. Paljon hauskempaa, jos on yksin. Kyllä.